Moi kaikki! Täällä mä oon. Täällä on tosi jännä olla, koska... Täällä on Prisma. Mikä on erittäin kova juttu, koska se on... Kyllä itellä pitkään listalla paikoista, minne haluan tulla. Tänään on siis torstai ja mulla on vapaa päivä. Ja me ollaan lähes Paraisille viikonlopuksi. Ärsyttää niin paljon. Mä valitsin noin 10 kysymystä, saattaa olla vähän enemmän, joihin mä tulen vastaamaan. Ensimmäinen fakta on se, että... Meidän perheeseen kuuluu 2 aikuista, 2 lasta, joista toinen on alle kouluikäinen. Mutta ei se mitään. Yksin kun asuu, niin tätäkään ongelmaa ole. Mä en tiedä, onks muilla tämmöstä, mut... Mulla ei oikeesti varmaan jotain järkevää sanottavakin, mutta... En käsittääkseni oo koskaan kokenut sitä. Mä en nyt oikein tiedä, mitä mä päättäisin enää tän videon. Joten nyt yritän laittaa mahdollisimman vähän meikkiä, mut kuitenkin vähän meikkiä. Mutta please, olkaa mulle armollisia. Mulla menee aivan nyt pilalle tää mun puhuminen.